Täällä ollaan bootsit kurassa Amerikoissa brasilialaisen mäkihypyn mekassa. Itse pääsin tuossa vasta manuaaliboksia vähän kokeilemaan, mutta siitä mentiin ihan kunnialla yli monta kertaa. Ja kolmoset erilaiset, mute ja backside, kaksi erilaista kolmostakin rupesi kulkemaan tuosta ja käpi yli. Eli jotain ollaan opittu viime vuoden Burnquist seikkailun jälkeen. Fiilis on ihan katossa. Ikävä kyllä sataa tänään jonkun verran. On satanut jo koko aamu, mutta Trumpi näyttäisi olevan nyt kuiva. Eli tänäänkin skeitataan ja varsinkin huomenna sunnuntaina sitten, kun on tämän viikonlopun huipentuma ja aurinko on luvattu kalifornialaiseen tyyliin koko päiväksi. Reissu toiseksi viimeinen päivä. Homma on vieläkin kesken siinä mielessä, että sitä vitosta tuosta kuupeesta ei kuulua saatu. Tässä näyttää siltä, että joka toinen päivä on suurin piirtein tehty tuloksia. Tai siis on onnistuneita temppuja päällä ja jopa taltioitua. Sitten joka toinen päivä taas on ollut vähän sellaista hapuilua, mutta kaikki on tietenkin kotiin päin, kaikki harjoittaa. Mutta tässä tulee seitsemäs päivä tällä reissulla, eli on tullut kosolti harjoitusta. Tosin aika paljon yksin on vedetty, että nyt ei ollut brasilialaisveljet kannustamassa. Mikä tietenkin tällainen pikkasen vaikeuttaa tätä hommaa, se yksin puskee, mutta toisaalta yksin vetämisessä on oma rauhansa. Tuli tässä sitten tehtyä se 540. Tunnelmat on juhlalliset. Vaikka yksinäistä puuhahan se täällä on hengailla. Mutta voi hyvillä mielin laittaa bootsit takaisin jalkaan ja pakata mega syndit reppuun ja lähteä kohti Eurooppaa. Tänään oli semmonen hyvä puoli, että se tuuli, mikä tuossa aikaisemmin oli vähän kyseenalainen juttu, niin se itse asiassa vähän auttoi mua, koska just sen kolmosen ländäämisen jälkeen tuossa alastulorampilla ennen quarterpipea, niin tuli sellainen pieni tuulehenkäys, joka pikkasen hillitsi vauhtia. Eli se vauhti, millä sitten loppujen lopuksi mentiin siihen tokaan temppuun, niin ei ollut ihan niin hurja, mitä aikaisemmin päivinä. Eli se on hienohko onnenkantamoinen, mutta ei se himmennä silti sitä, että tuli eka 540 tehtyä täysillä vauhdilla mekassa, mikä on ollut oikeastaan siitä lähtien, kun nämä hommat tuli julkisuuteen, niin itselle semmoinen haave ja semmoinen niin kuin pitkän tähtäimen tavoite. Ja pitkän tähtäimen juttuhan tässä väistämättä tulee, kun ei tänne pääse oikeastaan kerran puolessa vuodessa pyöriin tänne megakentille. Eli viikon anti oli siis niin, että tuon boksin yli ensin tuli yllätys se Indy 540, eli boksin yli vauhdit pikkasen pienemmällä kaasulla quarteri, ja se Indy 5 meni itse asiassa kaksi kertaa, saatiin parempikin kuvaus auringonpaisteella siitä torstaina, ja sitten vielä kaupan päälliseksi just illan hämärtyessä ja sumun laskeutuessa 360 ollien käpistä yli ja sitten siihen vielä puhdas backsideri päälle. Eli kaiken kaikkiaan tavalla tai toisella niin kuin kolme ja puoli erilaista runia, missä on niin kuin eri kombot. Itse asiassa neljä, koska oli myöskin muuta kolmonen ja Christeri. Christeri on pyydetty niin monta kertaa, että se pitää saada hyvin nauhallinen, nyt se tuli sitten tällä reissulla. Eli neljä runia plus se Indy 5. Eli ei ihan huonosti. Sitten tässä varmaan herää kysymys, että kun tää on kuitenkin kilpaurheilua, niin miksi ihmeessä niin, että ensin mennään kilpailuun ja sitten vasta treenataan viikko. Niin tässä valitettavasti nyt kävi sillä lailla, kun tää on kalifornialainen laji ja kalifornialaisten ehdolla mennään, niin kutsu tuli ihan vasta 10 päivää ennen kuin tapahtuma oli. Eli ei voi mitenkään junailla elämänsä niin, että olisi päässyt tänne viikkoa aikaisemmin. Ja sitä paitsi tässä oli remontti tässä rampissa, eli tää oli kylmiltä joka tapauksessa vedettävä tämä tapahtuma. Ja sitten onneksi kävi niin, että mä sain näitä harjoituspäiviä päälle. Eli
Eli kilpailuna ei ollut menestys häävi, koska piti opetella kaikki ihan tosta vaan, mutta nyt kun on muutama päivä sitten kisan jälkeen 5 kokonaista päivää tullut tästä tahkottua, niin nyt alkaa olla sellainen tuntuma, että voi pitää itsensä jonkin sortin megaramppiskeittaajana. Ja aamulla mä tulin tänne jo 9.15, koska paikalla oleva kärrykuski näin toivoi, niin mä aamulla tossa tahkosin vaan tätä kuupeita, tein ne kuupeakuviot pelkillä juoksuvaudeilla. Ja sitten kun siinä tuli sellainen hyvä mieli ja ajattelin, että okei, tässä tulee hyvä päivä, niin pidin sen lounastauon ja sen jälkeen palasin uudelleen. Ja lähdettiin sitten kärrykyydeillä pakokaasua päästellen moottoriajoneuvolla yrittelen tuosta boksin yli. Ja siinä mentiin joku toistakymmentä kertaa. Mä hain ihan muuten, ihan backside air ja pari sitten koitin muteen saada enemmän, muuten 540 saada siihen linjaan, mikä tulisi olemaan sitten tästä varsinaisesta hyppyristä. Ja siinä alkoi tulee semmoista, mä olin eilen illalla analysoinut sen, että jos pidän grabia vähän pidempään sen pyörimisen kanssa, niin todennäköisesti homma natsaa ihan pelkästään sillä. Eli sai täydellisen backside grabin 360 ihan just kummulla, täydellisesti jalat ihan oikein. Ja sitten mä ajattelin, että nyt tai ei koskaan. Tuli hyvä vitonen ja pidin kiinni, kunnes copingin vilahti silmäkulmassa ja seisoin pois ja helppoahan se sitten oli. Sitten kun nämä vehkeet alkaa olla tosiaan niin kuin 100 kertaa sun itses kokoisia, niin se valmistelutyö on kullan arvoinen. Eli mä en ollut tiennyt, että se on näin iso osa tätä lajia, mutta nyt tiedän. Eli viikko megaramppiskeittausta Kaliforniassa marraskuussa 2011. Kiitos.